hyvää päivää, hyvää päivää kaikille. Katsotaas nyt, mitä tämän päivän kalenterin lukko sitten tuokaa mukanaan. Tänään on sitten, eikö se nyt 16. päivä ole? Ja se 16. lukko on sitten tuossa lampaan päällä tuossa. Katsotaas, mitä sieltä oikein paljastuu nyt sitten. Pääsen vaan tuollaisia palmuja, palmupuita. Otetaan vielä toinen kalenteri, jotta olemme aivan varmoja asiasta. Sielläkin oli vaan tollanen palmupuita pari. Ja nyt haluan toivottaa kaikille erittäin hyvää joulun odotusta. Kovasti lähenee joulu kuin lihava lehmä. Ja eikä uuteen vuoteenkaan ole enää mitään hirveitä aikaa. Pääsee ampumaan raketeilla ja pommeilla. Anteeksi jänkytystäni, oli vaan pakko heittää vitsi ja pääsee pommittelemaan, niin se pääsee. Siellä kaikki mukulat vaan jo hyvissä ajoin juoksee ympäri katuja sun muita ja heittelee pommeja. Ai että siitä lapsuutta. No mutta joo, ei mitään, kaikille erittäin hyvää päivänjatkoa myös ja nähdään seuraavalla videolla. Hei hei!